Tässä teen vanhoista hevosenkengistä käyttöesinettä. Aloitan etsimällä 3 kappaletta samankokoista hevosenkenkää. Rälläköin naulat pois. Sitten hion kengät rälläkällä, jossa on hiomalaikka. Pienet raot putsaan kapealla pyöräharjalla. Seuraavaksi hitsaan kengät, tällä kertaa 3-apilan muotoon. Olen tehnyt myös 4-apilan muotoisia näistä. Hitsausjäljet hion puhtaiksi. Katkaisen jalat kierretangosta. Pyöristän tankojen päät, että ne voi helposti ruuvata muttereihin kiinni. Kiinnitän mutterit tankoihin. Sitten vain hitsaan mutterit 3-apilaan. Nyt tuotteen voi purkaa reppuun laitettavaksi ja kasata paikan päällä. Lopuksi tulet ja kahvin keittoon. Tässä käytän 4-apilan muotoista tekelettä.